Oi ei, nyt se tänne päin katsoo kameralla. Что-то жует. Саш, не надо фотографировать. Что-то он грызет. Смотри, лапа задняя там где-то. Ой, лежит на брюхе. такая лужа какая-то маленькая сделана. Огромный спаниель. Ну это маленький медведь по сравнению с тем. Että se olisi silleen niin ihan maalainen. Ты глянь какой. А шустрый. Ну и что делает, а? Oi. Сейчас уронит стол. Vähän maistuu. Как собака палку грызет, дашь ей играть с палкой. Так и медведь. Haamalle meni. Katu, miten sä osaat tuon tehdä? Taita. Oispa kellahtanut norru. Убирай. Ois kiva. Кажется, это какой-то молодой медвежонок такой. Игривый. Угу. То есть, видишь, сам себе затейник, сам себя развлекает чем-то. Развлекается как может. Слушай, да, в принципе, вот там у него есть еще одно поваленное дерево, смотри, там. Он там уже все обломал и перегрыз. Медведь он и есть. Ух ты, какой хороший! Ну, Все, хватит. Ты уж его в разных видах. зря его не приплести, конечно. Мне кажется, это девочка. Нет? Ты поглянь, что творит, а? Ты смотри, Саша. Toi kompatti tota. Теперь же бабушка туда. Ой. Уже ж у него цель какая-то есть. Нет цели, у него дудь, которую надо выбивать целый день, даже ее дети. Да. Ничего не скажешь. Полез. Забавно. Niin justi. Ja sukelta, älä hyppää päällä. Tiedä minne hyppää. Niinhän se oli se slogani. Niin. Niin oli. Minusta se oli kaikista paras slogani aikana. Nyt se villityt. Ei se syö omaa, se luuli saavassa kalaa, niin se olikin omaa takajalaka. Onneksi oli vaan vasu. Niin justi joo. Tympeys oikein vetämistä. On ja purasee heti niinku ihan. Tuolla on varmaan viimeinen. No korvat on niinku. Ne on aika hellyttävät. Ne on kaikista. Kuuntele taas. Siiri, tuu kattoo, sä
Nyt se yrittää selkäkelluntaa. Рычит. Kato, lintu menee uimaan. Onko vika? Kato, Arttu, katoppas, kun se Nyt se kaivaa kyllä jotakin. uimassa. Kato, tulee vaan viereen. On se reipas. Nyt se heti sen tipuu sen. Syö se. Okei, moi. Nostaa sua pois. Jehu, morjens! Olet odottanut meitä. Tule uimaan, tule! Tule, Jehu, uimaan! Tule! No sillä se ei pitänyt niitä muista. No Jehu, tule uimaan! Tule! Tuonne! Tosiaan tässä on Kalle poika Jehu, syntynyt viime vuonna maaliskuussa, eli ikäherralla noin reilu vuosi. Painoa noin 100 kiloa, syöpi myös joka päivä 10-15 kiloa samaa evästä kuin isä, eli voi ajatella, että siitä kasvaa nopeasti hyvin yhtä iso joka mitä. Ai tuo temppu. Älä nyt kaikkia näitä kerralla. Jehu on tietysti malttamaton, kun se on pentu. Karhunpennut syntyvät silloin emon talviunen aikana. Karhuhan menee talviunille maalis-huhtikuun vaihteessa, riippuen vähän keleistä, ja nukkuu siis marras-joulukuun vaihteessa ja nukkuu talviunta sinne maalis-huhtikuulle. Karhun elintoiminnot hidastuu huomattavasti silloin talviunen aikana. Se ei pissi eikä kaki sinne pesään, se sydämen lyöntitiheys laskee aika huimasti. Mutta tosiaan pennut se emo siellä tekee 1-3 pentua. Niillä pennuilla on painoa noin loiskutustemppu, Jehu Jouko. Molemmilla taskuilla. Hyvä. Pennulla on painoa noin 350 grammaa-500 grammaa, eli tämmöisen keskikokoisen koiranpennun verran. Mutta kun ne on siellä emon maitoa, nautiskelevat muutaman kuukauden ja tulevat ulos pesästä silloin keväällä, niin niillä on jo useampi kilo painoa. Loistuttelutemppu pesään. Karhuhan on hyvin notkia ja näppärä, mitä ehkä tuosta pallejaasepista heti voinut päätellä, mutta se on nopea juoksija. Ei sitä, kun se viimeinen, nousehan seisomaan, se on niin paljon näyttävämpi juttu, Jehu. No, ja miten, no. Elikkä se sileällä alustalla, pellolla tai tiellä pääsee jopa 60 hetkellisesti. Se on taitava uimari, vaikka ei ihan niin hyvä kuin jääkarhu, mutta Puolankin joen yli helposti luonnossa huitasee ja loiskuttelutemppu. Se on myös taitava kiipeilijä. Tässä on Jehunkin lempipuu on tuo koivu tuossa, nousee aika ylös koivu ja keinuttelee ihmisiä ja eläintenhoitajaa huimaa päässä. Mä siirryn sitten. Joo. Mä menin sinne, että sitten päätös.